Luonnossahan on kiva liikkua. Mäkin tykkään käydä vähän mehtäretkillä kävelee, mutta tää ei ole mikään huviretki, että täältä sitä raaka-ainetta tulee. Tiilen pääraaka-ainehan on savi. Ja meillä tämä savi on semmoista lähisavea, se otetaan tuosta 2 kilometrin päästä. Sehän ei käy niin kuin aivan kädenkäänteessä se saveotto. Ensin pitää kairata maanäytteet ja sitten kun löytyy hyvä savipaikka, niin se on vielä 2 vuotta siitä ennen kuin saadaan se savi sitten tiileksi. Että ensin se savi pitää nostaa ja sen pitää talaveen yli antaa olla ja sitten se ajetaan tehtaalle välivarastoon ja siinä sitten mielellään vielä toinen talavi. Sen jälkeen siitä voidaan vasta tehdä tiiliä, että tiilenteko ei ole todellakaan mitään kvartaalihommaa. Tiili on semmoinen ajaton materiaali ja se on kestävä, ei lahoa, ei palaa. On semmoinen huoltovapaa materiaali. No tiiltä menee paljon merenrannalle Helsinkiin. Kerrostalot, sairaalat, päiväkodit. Sitä ei tarvitse maalata. Jos vertaa niin kuin puutaloihin, niin se on 5 vuoden päästä se pitää maalata, mutta tiiltä ei tarvitse tehdä välttämättä mitään. No kyllähän tämä on tämä tehdas tässä ihan perustamisesta lähtien niin työllistänyt hyvin tämän kylän asukkaat, myös lähikylien, jopa lähipitäjien asukkaita. Ja omallakin kohdalla on ollut täällä isä aikanaan töissä. Äiti oli täällä pitkään. Tähän tiilin tekemiseen ei ole kouluja. Tehtaalle tulla töihin, niin yleensä se tulee aina sitten niin seuraava sukupolvi tulee sitten sillä perässä. On se kova.